Tuukka Kotti, monesko susijengi kesä sulla nyt on alkanut tässä näin näiden seniorimiesten kanssa? Mitäs me, olisiko tämä numero 20, taitaa olla pyöreitä tällä hetkellä. Onko coachit tai valmentajat tuonut kakkuu sulle vielä treeneihin? No, mitä luulet? ei ole mikään muuttunut 20 vuoden aikana, kyllä mua kohdellaan ihan samalla lailla. Niin, mitäkäs tänään käymme täällä Lahdessa Hartwallilla treenipäivän päätteeksi? Mitäs te olette täällä poikien kanssa nähnyt? Käytiin vähän panimokierroksella. Tuossa oli kiva nähdä paikkoja. Aika isot systeemit täällä. Mielenkiintoista. Aika paljon tavaraa liikkuu tästä fasiliteetista ulos. Oli makea nähdä ja tehdä vähän jotain erilaista, kun tuossa on laitettu treenit käyntiin, niin päästään vähän hallin ulkopuolellekin yhdessä. Noi nuoret voivat sanoa, että ensimmäiset päivät treeniä on vedetty aikalaista juoksulenkkiä tuolla eläintarhan puiston puolella. Oletko sinä päässyt mukaan sinne juoksumaan ja saat sinä vähän släkkiä siinä? No, mä kävin kokeilemaan. Sanotaanko, että sitten tehtiin valintoja. Ei, se hyvä meininki. Käytiin tosiaan juokseen vähän sen. Onhan tämä ensimmäinen viikko, niin täällä nämä nuoremmat pojat on vetänyt jo pitkin kesää universiaalissa ja muuta, niin ollaan vähän jotkut kaverit eri kunnossa vielä, niin joka tehdään vähän eri juttuja eri pelaajat välillä, mutta hyvä meininki on ollut. Niin, mitäkäs tosiaan viikon päivä olet vetänyt treeniä tällä hetkellä, niin minkälainen meininki treeneissä on ja mitä, onko se tehty juoksemisen lisäksi yhtään muuta? No joo, se aika sillain vapaalla ohjelmalla menty vielä, että ei ole mitään sitä perus meidän konseptia lähdetty myllyttämään, että on enemmän tämmöinen herättelyviikko ollut, että saadaan kaikkia kropat liikkeelle ja tiedetään, että ollaan kunnossa ja valmiina treenaamaan sitä hyvin ensi viikolla. Niin, pelitkin tulee aika nopeasti sieltä, niin tässä syksyllä on kaksi peliä Liettua vastaan kotona ja vieraissa ja sitten Serbia ja Venäjä. Minkälaisia niin miettii, että te lähdette peleihin, jotka valmistaa vähän ja treenaa teitä tuleviin ajan karsintoihin? Joo, siis kaikki pelit aina tärkeitä, mitä saa yhdessä vyön alle. Kokemusta ja sitä, se on niin lyhyt aina se ikkuna, kun se karsintaikkuna tulee, että siinä ei paljon ehditä tekemään. Niin kaikki valmistava, mitä pystytään tekemään tässä kesän aikana, niin se on arvokasta. Että se tärkeys tässä on, vaikka tuntuu, että helmikuussa vasta alkaa karsintapelit, niin ne on arvokkaita matseja ja kaikki, mitä saadaan yhdessä pelata ja treenit, mitä saadaan treenata. Niin, minkä saisi terveisiä haluat lähettää paneelle, jotka odottaa jo kuumeisesti sieltä niin tulevia Venäjä ja Liettua kotimatseja Metroareenalla? No, vähän pitempi odotus tuli tässä nyt, mutta kyllä ne matsit tulee sieltä, että ei mitään malttakaa vaan, että hienot pelit tulossa.